muuta. Jos sanoo se, että eikä äiti ole opettanut, että yöllä nukutaan. Yöllä nukutaan, eikä vietä uskivaa kaatosta, että vasta tulee. Niinkö se meni? Ei, mä oon nukkunut joka yö 6 tuntia. Aikamoista. Viime yönäkin 6,5 tuntia vielä. Mä nukuin ehkä viime yönä 6,5 tuntia yhteensä kahdessa pätkässä, mutta ois voinut nukkua vähän enemmänkin. Nyt mä en neuvo. En nukku niin aikaisin. Sä menet sinne. Joo, mä voin neuvoa sua. Mä menen kato nukkuun niin aikaisin, että mä nukuin aina yli 9:03. Kyllä. Sen takia mä oon aamuyöstä siellä. Joo, mäkin on nyt parina viime yönä, niin toka-aastana menin nukkumaan 8:30 aikaa Paras. ja sitten niin lähin 3:20 Parasta. ja kruununtuvalla kun mä olin yötä, niin mä lähdin sieltä 2:40 polkemaan. Joo. Just siihen, niin en tiedä onko kattonut, mutta niihin poroaitatunkauksiin klikkapimiessä. Ei saa ennustaa. Siellä Angelin vanhalla postikoululla, mitä pystyi kiertämään sen viiva eteläpuolella. Joo. Ja siellä oli 3 semmoista karttaa merkitsemätöntä poroaitaa. Ja se piti päästä läpi, niin niistä kömmötti yleensä ali. Ei piru. Mä arvasin, että se ei oo helppo, niin en lähtee. Siinä oli niinku, mullahan tuo oli ihan täysin paljon. Joo, mä ajattelin, että mulla aika ei ollut, niin koko ajallaan niin ajetaan. Aikaa on vaikka kuinka? Oi. Hyvä, pistetään tää pois ja tuomme taas Semiä viimeiselle vajalle 20. Tää tietenkin riippuu sun reitistä, en mä tiedä mikä se on. Niin aivan, teen noita kunniakierroksia. Ei tää vaikka oikaiset vaikka tosta suoraan. Hyvää matkaa tänne maaliin ja onnittelua. Kiitos. Joo, tästä Aivan. ja sieltä tulee Hoskonen, uusi lakki. En tiedä mikä numero. Mahtavaa! Onneksi olkoon. Kiitos. Se on uusi lakki plakkarissa, eikö näin? Kyllä. Mikä se on numero? Joko tiedät? En. En minäkään. En mä oo kattonut yhtään. Eikä sillä hirveen montaa lakitonta. No ei varmaan oo. Ei varmasti. Oo. 10 Kato nyt kun siis niinku Rauno oli ekana, sitten oli Saario, sitten oli Lainettaan Luostarinen ja sitten oli minä. Ja sitten tuli Jutila ja Sirkkiä. Kaikilla meillä on lakit. Joo. Ja kuka Uitkonen ja nyt sitten Juntunen tuli ennen minua, mutta en tiedä onko ollut ilman tuota Sportrekin seurantaa, onko semmosia tullut vielä sitten. Niin siis Luostarinen oli ilman Sportrekia, mä en tiedä, mutta sillä on jo lakki. Niin. Muutenkin. Mutta hei, onko sulla ollut kivaa? On. Kiva. No välillä vähemmän kiva, mutta ei se kuulu ollakin. Ja jos mietit, että vastaus oli silleen, että kivaa, ja hetkinen, mitä se tarkoittaa? Niin. Ei, mutta nyt siis semmoista mitä odottikin. Joo. Oot sä minkälaisia hommia ajanut aiemmin? Tai onko tää niinku pisimpiä tai? Joo, siis 500 mä ajoin 24 tuntia. Tää oli vähän tämmönen kokeilla, että tulee kokeilla, että miten pitkälle päästään. Joo. Päästiin loppuun asti. Tää päästiin melko pitkälle nyt tosiaan. Niin. Aivan huikeeta. Siis ei ollut mitään teknisiä ja myötätuulityöllisiä ottaa Tää on ihan helvetin. Varmasti. Ei kyllä saa vähäksi, itekin hyötyy sitä aika paljon. Kyllä, just näin. Paitsi siis niinku... Mutta vielä vastuuta. Oli, joo. Joo. Mutta... Ai. Joo. Ja olit sanomassa, sori. Sitten vedetään noita mekiä ja sitten samoin. Mitä oli sanomassa, että kun on sitä myötätulta, niin häviää sitä aikapaine. Kyllä. Että ei tarvii olla pääsee tiettyyn aikaan sinne paikkaan, mihinkä olet tyyliin menossa. Just näin. Joo, ja sehän lupaa huomiselle niin kuivaa aurinkoista ja myötätuulta tänne. No niin, sille mutta sehän loppujengille. auttaa sitten tosi paljon. Kyllä. Noita ketkä sieltä nyt on vielä sitten matkaa. Kyllä, siellä vielä pari siellä perällä, jolla tekee melko tiukkaa ehtiä silti. Joo. Jännitän kovasti niitä. Sitä naamasta sitä vasemmasta reiästä. Niin, että kun ei ole pystynyt putkalta ajamaan ollenkaan. Joo. Sitten käy tonne Satulan seudulle aika kipeäksi tuossa ylämäessä. Näinhän se käy. Pystyy asian kanssa elämään, niin se riittää. Ja tuli tosiaan nyt ensimmäinen ruska ja se on nyt maalissa. Minkälaisia oppeja tuli? Pitää ajaa. Aina kun
laittanut pystyyn ja jättää kaikki ylimääräinen pois. Varusteesta tippuu varmaan seuraavaa useampi kilo pois ja mutta sen näkee tuossa himassa, kun katsoo mitä kaikkea sitä on jäänyt kokonaan käyttämättä tänä vuonna, niin ne nyt ainakin lähtee sitten suoraan pois. Kyllä. No siihen ilmainen vinkki heti, että ensi vuonna olosuhteet voi olla aivan erilaisia. Juu, toki, mutta joo. Se mielessä pitää. Kyllä. Hyvä. Nyt sitten vähän jotakin puhasta vaatetta. Kyllä. Täältä kuulemma sai Steffe Pinkistä jotakin vaatetta. Ja sieltä saapuu seuraava uusi lakki. Mahtavaa. Anteeksi, alkaa. Kiitos. Mikä se on fiilis? Ihan hyvä fiilis. Ihan hyvä fiilis. Hyvä. Mahtavaa. Rankka oli reissu, mutta ei ehkä niin rankka kuin mä luulin. Mikä oli vaikeinta, pystytkö sanomaan? Pysty. Sarmi tuntuu. Niin henkisesti kuin fyysisesti. Joo. Se on varmasti. Mihin kelloaikaan tai päivän ruokaa? Mä lähdin aamulla sinne tunkkaamaan toinen heti ja toi. En mä ollut yhtään valmistautunut siihen mitä se on toinen. Joo. Se oli. Mä olin niin ajatellut, että se on joitain satoja metrejä, niin kilometri maks. Sitten kun mä olin tunnin siitä tunkannut ylös menemään, niin sitten oli pakko ruveta katsomaan kartasta. Paljonko siinä on vielä, mutta en mä ois puolessa välissä vielä, toi hyvä hänen aikaa. Sitten vaan lakkaukko kitisemästä, nyt mennään. Se menee kun syö ja juo ja leppää. Ja... Joo, näin se on toinen. Mutta mikä oli parasta? Kyllä se koko matka niin sit kokonaisuudessaan niin kuin, ja täytyy sanoa, että hieno reitti toinen, mitä oli tehty. Kaikki ne variaatioine, mitä tuossa niin sanotusti matkalla oli, että kyllä näkee, että siinä on joku nähnyt vaivaa, että on paikat keksinyt löytänyt. Juteltiinko me sun kanssa aikaisemmin tästä just, että ne semmoisia paikkoja, mitä ei tulisi muuten käytyä? Joo. Niin mä muistelin. Nähtiin siellä, onko se Nellimintie nimeltä? Mikä lähtee finaalista kohti Sarvia? Joo. Nyt kauppaan ja sitten katsomaan, että jos pääsis hotelliin. Joo. Onko se tilaa? Mitä hotellista, mutta Mikko kaipailee mahdollisesti kämppissä tuolla noin niin campingissa, missä mäkin oon yötä. Okei. Kuka tämä oli? Kuparinen. Ja sieltä seuraava uusi lakki. Mahtavaa. Onnittelut. Oi, että. Miltä se tuntuu? Ihan hyvä. Tämä mies on väsynytkään. Niin pirteä ja hymyilee ja Joo. niin kuin pikkupäivälenkillä käynyt jätskikiskalla. Kyllä. Sen vähän pari päivää ottaa rennosti. Vähän akillesjänteet kipeytyi siinä Rovaniemeen ja Kalmakaltion välillä, niin sit mä tänään ajoin sitten ihan sen kiedestä. Se on hyvä, kun sä oot ajanut kuitenkin alussa ihan hyvin niin varastotavaraa, niin se mahdollistaa tällaisen. Niinpä, kyllä. Että nyt jos kuvittelet, että niin sulla olisi ollut kiireaikataulu ja sitten tulee tällaisia ongelmia, niin se on henkisestikin vaikeaa, saati sitä fyysisesti. Niin. Vähän ollut koko ajan semmoinen myötätuulen kanssa, että vähän liian helpolta tuntuu. Joo. Tänään oli onneksi vastainen. Se tuli teille vai? Joo, siinä. Mitähän se oli 14.18. Mikä oli parasta reitillä tässä matkassa? No kyllä se oli se Angeliin kikkailu, oli ihan hauska. Eikö vaan? Joo. Vanha historiallinen postipolku siellä. Kyllä. En mä sitä sit lopulta kävellyt muuta kuin sen verran, että pääsin sen viivan ohi. Sitten mä vaan vedin pohjoiseen sinne Angeliin. Joo, niin melkein kaikki muutkin. Joo. Mut siellä tuli pari poroaitaa sit, mitä mä en ollut ihan... Joo, niitä ei ollut kartassa, niin mehän jouduttiin, kaikkihan joutui niistä menemään ali tai yli, että mäkin menin 3 tai 4. Niin... Joo, 3 mulla varmaan oli. Joo. Mutta joo. Mä olin siellä tuvalla yötä. Niin mäkin. Sieltä oli joku metsämies lämmittänyt sen niin kuumaksi, että siellä oli vähän vaikea nukkua. Ja... Aha, siellä se oli käynyt joku tuossa meidän välissä. Joo, se oli siellä yötä siis, kun mä tulin pojansa kanssa. Ja sit Pompo ja Heikki tuli siellä joskus 3 aikaa yöllä, niin sit mä heräsin siihen. Kyllä. Mutta joo, aivan mahtavasti tehty, niin nyt vaan niinku leimaa ruokaa hakemaan. Kyllä. Mahtia.
Täällä yritetään selvitä haasteesta selvästi. Yritetään selvitä, joo. 2 pinnaa poikki. Onko ne? Joo, sieltä puuttuu. Joo, no niinku vastakkaiset puolilta. Tuosta ja... Onko se joku täältä toinen jossakin? Jostakin tuolla. Tuolla. Siellä, Tuossa niin siellä. ja tuossa. Joo. Ei se yhtään mitään kävi. Siis ei, se vaan meni poikki. Ihan siis semmosessa... Ihan niinku normitilanteesta, että se... Ei Ja- ois tärähtänyt mihinkään tai mitään. Ja sitten sanotaan kuitenkin- jossain, että ei pysty itse korjaamaan vai? Ei mulla oo siis varapinnoikaan, kun ei mulla Joo. pikapuuttia vaan mitään muuta. Aivan. Ja vaan, mä oon nyt aina 30 kilsaa silleen putkelta ja Joo. painoeturinkalasta siirsin tän säkin tänne Joo. takaa. Toivottavasti nyt etukiekokin kestää sitä. Tai ylipäätään. Niin. No toisaalta sulla on aikaa yli vuorokausi. Niin on siis, että mun A-suunnitelma on nyt mennä vaan sinne. B-suunnitelma. Sopiiks kysyä, mikä on ollut reissulla vaikeinta? Vaikeinta. Niin. No mun mielestä oli vähän niinku turha mukavaa koko ajan ja sen takia mä päätinkin viime yönä, että mä en...